Tuolla rahalla saat 2. Saat tämän Red Devilin. Lapsi tarvii unta. Lassihan on sinun pituinen. Mennään selkäselä. Tuu tähän. No anna minä sitä nyt ihan muisti pitempi. Tää seisot niin No, vähän. en seis! Minulla ei oo edes vielä ollut murrosikä. Energiajuomaa tarjolla, tulkaa kaikki ostaa! Etenkin alaikäistä ole riitä ikää ostamaan, niin täältä saa! Et sinä kyllä ainakaan kovin salamy. Lopetin pelaamisen silleen omatoimisesti. Silleen, että kenenkään ei tarvinnut sanoa mulle, että lopeta pelaaminen. Tässä menee raja. Me laittiin tästä kohtaa ysiluokkalaisten kanssa kaupunkikahtia. Aha. Ja ne hoitaa myymistä. Mennään Toni Jarmi. Mörkö! Voidaan katso mun puolesta. Onko se suomeksi puhuttu? Mitä väliä sillä on? No ei Lassi osaa lukea tekstejä vielä. Minä en Toni edes lue tekstejä siitä. Minä